No niin, nyt ollaan valmiit. Eli hyvää aamupäivää. Mun puolesta mä oon Santala Ville. Toimin tässä ERKKI-hankkeessa Forum meidän projektipäällikkönä. Ja sitten mun kanssa tänään täällä aamulla on Pyry. Ootko lyhyesti esitellä, Pyry, itsesi? Jes, morjesta vaan kaikille munkin puolesta. Pyry Tamminen ja Ville Naisaparina täällä Forum Virium Helsingillä ERKKI-hankkeessa ja työskentelen tässä hankkeessa teknisenä asiantuntijana. Eli lähdetään liikkeelle. Tosiaan tilaisuus tallennetaan ja tämä tallenne tulee sitten myöhemmin meidän Forum Viriumin YouTube-kanavalle katsottavaksi tämän koko tarjouspyynnön aukioloajan, eli tuonne 25.4. asti, niin pystyy palaamaan sitten tähän tallenteeseen, jos on tarvetta lisätiedoille. Mutta tosiaan ollaan ERKKI-hankkeesta, lyhenne tämmöisestä kuin energiatehokkuuden optimointi haasteellisissa julkisissa kulttuuri- ja vapaa-ajan kiinteistöissä. 2,5-vuotinen hanke, jota me toteutetaan Forum Virium Helsinki yhteistyössä Greennet Finlandin kanssa. Ja tämä on Euroopan unionin osarahoittama EAKR-hanke. Mennään ihan lyhyesti tässä hankkeen taustoja ennen kuin sit siirrytään keskustelemaan tästä pilotointiohjelmasta. Mutta tosiaan, niin kuin mainitsin, 2,5-vuotinen hanke ja päättyy tuossa ensi vuoden kesällä. Tämä on EAKR-rahoitteinen. Budjettia on yhteensä noin 450 000, josta meidän Forum Viriumin osuus on semmoinen 300 000 euroa. Ja toteutetaan yhdessä GNF:n kanssa, joka koordinoi tätä hanketta. Fokuksena on energiatehokkuus haasteellisissa julkisissa kulttuuri- ja vapaa-ajan kiinteistöissä. Mä ehkä tuossa pikkasen pureudun siihen, että mitä nämä kiinteistöt meidän hankkeessa nyt on. Haetaan ratkaisuja, innovatiivisia, teknologisia, digitaalisia ratkaisuja. Tarkoitus yhteiskehittää tehostamaan näiden kiinteistöjen energiantehokkuutta. Sitten meillä on myös tämmöinen työpaketti tässä, jossa pohditaan Smart Readiness-indeksiä, eli tämmöistä älyvalmiusindeksiä ja sen analyysien toteuttamista robotiikan avulla, mikä on vähän erillinen tästä pilotointiohjelmasta. Ja sitten tehdään ekosysteemityötä, jotta pystyttäisiin näitä energiatehokkuushankintoja tehostamaan. Ihan lyhyesti nämä meidän työpaketit ja mistä tänään on kyse, niin tässä tosiaan meidän työ on jaettu 5 työpakettiin ja tämä ensimmäinen tilannekartoitus, joka on pohjustanut myös tätä pilotointiohjelmaa, on saatu jo ensimmäinen työpaketti pakettiin. Nyt me ollaan tosiaan tämän työpaketti 2, eli energiatehokkuuden optimoinnin kokeilut sekä kilpailut alla. Syksyllä osa teistä olikin mukana tuossa meidän innovaatiokilpailussa, jossa vähän haravoitiin sitä, että millaisia ratkaisuja markkinoilla on. Ja nyt sitten on tarkoitus etsiä tämän pilotointiohjelman kautta konkreettisia pilotteja, joita toteuttaa sitten Helsingin kaupungin kohteissa. Sitten niin kuin mainitsin tuossa muuta työpakettia, niin meillä on älyindikaattoriarviointeja tulossa myöhemmin. Ja sitten ollaan järjestetty tämmöisiä viiteryhmätapaamisia ja työpajoja, joissa sitten on myös tätä samaa tematiikkaa käsitelty eri näkökulmista, ja näitä tilaisuuksia tulee vielä tässä hankkeen aikana lisää. No mitä me puhutaan haasteellisista kiinteistöistä tässä hankkeessa, niin mitä ne on? Ihan tämmöinen lyhyt kooste siitä, että minkälaisia niin kuin havaintoja me ollaan tehty näiden kiinteistöjen osalta noissa tilannekartoituksessa ja kohdevierailuissa, mutta tästä ehkä saatte vielä tarkemmin tänään, kun kuullaan näistä meidän mahdollisista pilottikohteista, niin vielä tarkempaa tietoa. Mutta tosiaan pääosin nämä on tämmöisiä aika iäkkäitä rakennuksia, joissa voi olla talotekniikkaa hyvin eri ajoilta ja automaatioaste saattaa vaihdella riippuen siitä, milloin siellä on talotekniikkaa uusittu. Aika monessa kohteessa saattaa olla, että alamittauksia on aika niukasti, joten silloin niiden kulutuskohteet ja vian paikannus saattaa olla aika haasteellista. Nämä on tosi isoja nämä kiinteistöt, mutta sitten toisaalta niin, saattaa olla ahtaita teknisiä tiloja ja sitten tilan käyttö on hyvin monipuolista. Eli
tähänkin tematiikkaan, niin kuin olette varmasti lukenut, niin paljon keskitytään tässä pilotointiohjelmassa. Sitten nämä yhteiskunnallisesti hyvin merkityksellisiä, niin näissä on myös paine pitää näitä toiminnassa ja pitää nämä hyvässä kunnossa ja turvallisina. Ja toki, koska osa näistä kohteista on esimerkiksi tämmöisiä olympiakiinteistöjä, suuri osa myös suojeltu Helsingin kaavalla, niin erilaiset suojelumääräykset ja ohjeistukset pitää aina huomioida, kun lähdetään tekemään näissä minkälaisia toimenpiteitä. Sitten mennään siihen varsinaiseen pihviin, eli mennään tähän meidän pilotointiohjelman kuvaukseen. Ja, tässä tosiaan tulee aika lailla tiivistettynä se kaikki, mitä me ollaan tuolla Pyryn kanssa meidän sekä tämän pilotointiohjelman uutissivulla että sitten siellä tarjouspyynnössä kuvattu, mutta käydään kaikki tässä lävitse ja sitten jos mitään kysyttävää on, niin sitten tuolla loppupuolella vastataan ehdottomasti teidän kysymyksiin ja sitten voidaan myös mahdollisesti palata myöhemmin, jos jotain jää epäselväksi. Mutta tosiaan julkisten kiinteistöjen energiatehokkuuspilotointiohjelma. Tämän ohjelman tavoitteena on kehittää ja toteuttaa aidossa kohdeympäristössä ratkaisuja julkisten kulttuuri- ja vapaa-ajan kiinteistöjen energiatehokkuuden parantamiseksi sekä ylläpidon helpottamiseksi. Ja ratkaisut voi olla suoraan energiatehokkuutta edistäviä tai välillisesti energiatehokkuutta tukevia. No, mitä pilotointiohjelma tarkoittaa? Me haetaan 3-4 nopeaa energiatehokkuusratkaisuja pilotointia määritellyissä kohteissa. Kokonaisbudjettia tälle meidän pilotointiohjelmalle on 45 000 euroa. Yksittäisen pilotin kesto vaihtelee muutamasta kuukaudesta puoleen vuoteen, riippuen toki siitä sen pilotin sisällöstä. Ja erityisesti painotetaan sitä, että kyse on uuden oppimisesta ja ketterästä kehityksestä. Eli tarkoitus on tuottaa lisäarvoa kaikille näiden pilottien osapuolille, niin sidosryhmille kuin sitten yrityksille, jotka pilotteja osallistuu toteuttamaan. Eli lisäarvoa kaikille niille osallistujille, sitten toki yritykselle pilotista tulee referenssi, saa kokemuksia sen oman ratkaisun toteuttamisesta näissä meidän haasteellisissa julkisissa kiinteistöissä. Kerätään oppeja sekä sinne yrityspuolelle, mutta myös sitten kaupungille, hankintapuolelle, kiinteistöistä ylläpitäville tahoille siitä, että minkälaiset ratkaisut toimii, miten toimii ja miten niitä voidaan soveltaa näissä meidän kyseisissä kohteissa. Ja sitten pyritään pilotin totta kai fokuksen mukaan myös tekemään mahdollisimman laajaa sidosryhmäyhteistyötä, eli meillä on mukana tässä kaupungin sidosryhmiä ja sitten katsotaan sen mukaan, minkälaisia tarpeita kullakin pilotilla on. Ja tosiaan tuloksista ja opeista tullaan viestimään avoimesti sekä pilotin aikana että sitten erityisesti pilotin jälkeen, mitä ollaan opittu. Ja pieni muistutus siitä, että pilotti hankitaan tässä ohjelmassa palveluna, eli pilottiin liittyvä kalusto ja kaikki muu laitteisto-omaisuus jää sitten pilotin tarjoajalle. Ja tosiaan, niin kuin tuossa mainitsin, niin deadline näille tarjouksille on 25.4. kello 14 ja sitä ennen pitäisi sitten tuon lomakkeen kautta jättää niitä tarjouksia. Ville, yksi lisäys vaan. Eli tosiaan se kokonaisbudjetti oli se 45 000 euroa ja yhden pilotin enimmäiskustannus on 15 000 euroa ja se on tosiaan alvinollana. Ja kuten varmaan tiedätte, niin 15 000 euroa ei ole mikään massiivinen summa, niin hyvä miettiä sitä, että miten sitä omaa tekemistä kannattaisi rajata. Eli ihan kaikkea ei välttämättä kannatakaan tarjota, vaan miettiä justiinsa, että mikä se on se osa-alue, niin sillä pystytään paljon sitten vaikuttamaan siihen tekemiseen. Just näin. Hyvä lisäys. Sitten nämä pilotoinnin vaiheet, ihan lyhyesti kuvattu, ja mä kuvaan vähän rakennetta myös, että pureskellaan vähän aikataulua.
Mutta tosiaan nyt ollaan nämä meidän teemat ja haasteet on määritelty tässä yhdessä sidosryhmien kanssa, ja me ollaan myös tässä työssä sit hyödynnetty niitä oppeja, mitä me siitä syksyn innovaatiokilpailusta saatiin, ja sitä myöten myös sitten kaikista keskusteluista, mitä siitä sen innovaatiokilpailun jälkeen on poikinut. Ja nyt ollaan tässä pilotointihakuvaiheessa, joka kestää tuonne kuun loppupuolelle. Sen jälkeen meillä sitten toteutetaan valinta meidän arviointikriteerien ja meidän arviointiraadin tekemä valinta, jossa sitten poimitaan ne pilotit sinne toteutusvaiheeseen. Ja tarkoitus käynnistää tuossa sitten toki pilotista riippuen, mutta lähdetään niin kuin liikkeelle siitä, että ennen kesää meillä on tämän pilotointiohjelman tämmöinen aloitustilaisuus. Ja sitten tosiaan toteutetaan ne pilotit riippuen siitä, mikä siellä on fokuksena ja miten nopeasti päästään liikkeelle. Ja sitten dokumentointi, tulosten ja oppien jakaminen sitten lopulta, kun saadaan pilotit pakettiin. Ja tässä tosiaan tätä rakennetta, eli nyt ollaan tarjouspyyntö julkaistu viime viikolla ja haku auki on 25.4. saakka. Pilotteja saa tarjota useampi taho yhdessä, mutta aina pitää olla yksi päätoteuttaja sitten pilotilla. Et meillä on yksi pääyhteistyöhenkilö. Valinnat tehdään 16.5. mennessä, eli tuossa toukokuun puolivälin mennessä. Ja sitten meidän on tarkoitus kirjoittaa sopimukset pilottien toteuttajien kanssa siellä touko-kesäkuussa, jonka jälkeen sitten se lähtee se pilotointivaihe liikkeelle. Jokaiselle pilotille etsitään sopiva toteutuspaikka ja sitten voidaan järjestää erilaisia aktiviteetteja tukemaan sitä pilotin toteuttamista ja niiden oppien keräämistä. Ja sitten pilotoinnin aikana tosiaan viestitään niistä piloteista monin tavoin eri sidosryhmille ja pyritään jatkokehittämään niitä ideoita niin, että saadaan maksimaalinen hyöty kaikkien kannalta. Ja tosiaan yritykselle sitten saadaan siitä referenssi. Ja sitten meidän pilotointiohjelma on aikataulutettu niin, että on huhtikuussa 2026 sitten pari kuukautta ennen tämän hankkeen loppumista, niin sitten saadaan tämä pilotointivaihe päätökseen, tehdään vielä lopulliset arvioinnit ja kerätään ne opit sekä toteuttajille että kaupungille ja sitten viestitään niistä eteenpäin. Tuosta ehkä vielä se lisäyksenä, että nythän tämä on aika pitkä tämä toukokuusta huhtikuuhun, mutta se ei missään nimessä tarkoita sitä, että aktiivista vaihetta olisi koko tämän jakson ajan, vaan pilotit voi olla kestoltaan eri pituisia. Ja tähän ollaan haluttu mahdollistaa yksi lämmitys tai lisätä yksi lämmityskausi tähän pilotointijakson ajalle, että jos siihen liittyen tulee toimintoja, niin niitä sitten pystytään silloin lämmityskaudella tekemään. Mutta just painotus siinä, että pilotit voi olla kestoltaan eri pituisia. Että se riippuu sitten aina vähän pilotista. Juuri näin. Ja keskeiset sidosryhmät tässä, kenen kanssa tätä pilotointia tehdään, niin tosiaan meillä on kulttuuri- ja vapaa-ajan toimiala tässä tiiviisti hankkeessa mukana. Ja he toimii tässä kiinteistöomistajana, eli heidän pilotointikohteissa tai heidän kohteissa on tarkoitus pilotoida näitä ratkaisuja. Ja sitten me ollaan tehty tiivistä yhteistyötä kiinteistön ylläpidosta ja huollosta vastaavien tahojen kanssa just nimenomaan kulttuuri- ja vapaa-ajan toimialalla, niin kohta päästä kuulee myös tarkemmin heidän työstään. Sitten meillä on myös Helsingin kaupungin kokeilualustatoiminta, eli Testbed Helsinki tukemassa ja osa rahoittamassa tätä meidän pilotointiohjelmaa.
Ja sitten voidaankin siirtyä keskustelemaan näistä teemoista, niin annan puheenvuoron Pyrylle. Hyvä, kiitos. Eli hypätään seuraavaksi tosiaan tähän pilotointiohjelman itse teemoihin, johon sitten haetaan tällä tarjouspyynnöllä tarjouksia. Ja näitä teemoja on tosiaan muodostettu Helsingin kaupungin kanssa ja vähän myös, tai tullut myös oppia sieltä meidän innovaatiokilpailusta, joka järjestettiin tässä viime syksynä. Tässä on vähän samoja teemoja kuin siellä innovaatiokilpailussa, mutta myös muutama uuskin. Mennään vaan eteenpäin. Ensimmäisenä teemana meillä tässä on portfolion monitavoiteoptimointi. Ehkä vähän taustaa tähän liittyen. Niin kuin ollaankin mainittu tuossa aikaisemmin jo, niin hallinnassa on useita erilaisia kohteita, jotka sitten eroavat tosi paljon toisistaan, muun muassa iän, talotekniikan käyttötarkoituksen osalta. Ne pitää sisällään vähän kaikennäköistä rautaa eri vuosikymmeniltä, talotekniikkaa. Saattaa olla, että kohteista puuttuu myös tämmöistä pitkän tähtäimen suunnitelmaa ja investointeja sitä kautta suunnitellaan ehkä kohde kerrallaan. Ja sitten tämä meidän ikuinen murhe vähän niin kuin, että jokainen kohde on tietyllä tavalla uniikki, eli niihin pitää jokaisen syventyä vähän erikseen, mutta sitten kuitenkin kyllä niitä samankaltaisuuksia löytyy, että tietyllä tavalla rakennus on aina rakennus sitten kuitenkin. Mutta tässä haasteena, mitä haetaan, on just tämä monitavoiteoptimointi ja energiatehokkuustoimenpiteiden tunnistaminen portfoliotasolla. Eli nyt tässä painotetaan tätä portfoliotasolla, eli miten tunnistetaan ratkaisut ja palvelut, joiden avulla pystytään tunnistamaan niin portfoliotasolla, eli useamman kiinteistön joukosta ne potentiaalisimmat energiatehokkuutta tukevat ja edistävät ratkaisut. Eli tässä on just kyseessä se, että miten pystytään tunnistamaan ne kohteet, missä lähdetään niitä toimenpiteitä tekemään ja ymmärretään vielä, että mitä toimenpiteitä pitää lähteä tekemään ensimmäisenä. Se voi tietyllä tavalla lähteä vähän pienestä liikenteeseen, jonka kautta pystytään generoimaan tällaisia säästöjä, ja niitä säästöjä mahdollisesti voidaan hyödyntää sitten seuraavissa investoinneissa. Mutta että pystyttäisiin tämmöistä portfoliotason suunnitelmallisuutta tuomaan tähän tekemiseen. Sitten seuraava teema. Sitten meillä on haasteellisten kiinteistöjen vertailu, ja tässä taustana taas tämä, että uniikkia kohteita on tämmöinen niin kuin suhteellisen haastava vertailla keskenään, ymmärtää siitä, että miten se oma kohde oikein toimii suhteessa muihin kohteisiin. Nämä kohteet on siinä mielessä myös uniikkia, että niistä ei niin kuin löydy, vastaavallisia kohteita ei hirveästi löydy, jolloin niitä on niin kuin vaikea nimenomaan verrata keskenään. Motivahan kerää palvelusektoreittain jo ominaiskulutustietoja näistä energiakatselmuksista, mutta silti se vertailu on hyvinkin vaikeaa. Eli siellä on tietynlaisia puutteita. Jos mietitään, kun meillä on tässä uimastadioniakin ollaan tarkasteltu tässä meidän hankkeessa, niin maa-uimalan ja sisällä olevan uimahallin vertailu keskenään on todella haastavaa. Tai sitten liikuntahalleista esimerkiksi Töölön kisahalli ja Myllypuron liikuntahallin vertailu keskenään, niin ei välttämättä mene ihan yksi yhteen, että se tuottaa haasteita. Eli tässä haasteena on se, että haasteellisen kohteiden vertailu ja vertailukelpoisuutta tukevat ratkaisut, esimerkiksi ratkaisut ja palvelut, jotka sitten tukevat kiinteistöjä niiden suorituskyvyn vertailua toisiinsa, jotta saadaan tietoa yksittäisen kiinteistön tai portfolion suoriutumisesta ja energiansäästöpotentiaalista. Eli nimenomaan se, että ymmärrettäisiin paremmin, että miten se meidän kohde toimii verrattuna muihin kohteisiin. Sitten seuraava. Sitten meillä on reaktiivisesta proaktiiviseen kiinteistön ylläpitoon. Taustana tässä on kohteiden tämmöinen niin kuin energian kulutus ja seuranta ylipäätänsä perustuu ensisijaisesti päämittareihin, ja melko niukasti löytyy niitä alamittauksia näistä kohteista, jonka kautta ehkä tämmöinen niin kuin kohteen suorituskyvyn seuranta on suhteellisen haastavaa. Ennen kaikkea ongelmien tunnistaminen on melko hidasta. Eli kun meiltä löytyy talotekniikkaa vähän eri vuosilta, automaatioaste saattaa vähän vaihdella siinä samalla. Joissain kohteissa on vähän korkeampi automaatioaste ja
vähän modernisoidumpaa, niin saadaan enemmän tietoa niistä laitteista, mutta sitten osa laitteista onkin sellaisia, että vaikea ymmärtää, että toimiiko ne nyt oikeasti siellä hyvin, onko ne konfiguroitu hyvin, onko siellä hyvät asetusarvot vai ei, niin sitä on hankala määritellä justiinsa näissä. Mutta just se, että toimenpiteiden ja investointien hyötyjen osoittaminen on haastavaa just näiden niin kuin vähäisten tietojen pohjalta, jonka myötä sitten niin kuin haasteeksi tässä teemassa muodostuu sitten se, että tämmöisiin niin kuin sensoreihin, ylipäätänsä analytiikkaan, tietoon, mitä siitä rakennuksesta saadaan, pohjautuvat ratkaisut, jotka sitten todentaa sen kiinteistön tai kiinteistön energian kulutusta ja auttavat tehottomien laitteiden häiriötilojen tunnistamisessa. Eli se, että ymmärrettäisiin paremmin sitä kiinteistöä ja tunnistettaisiin niistä häiriöitä sieltä kiinteistöstä, jotta pystytään sitten toimenpiteitä myös priorisoimaan ja allokoimaan. Sitten seuraava. Sitten meillä on jalkapallokentän lämmityksen älykäs ohjaus. Taustaa tässä näin, eli lämmitettävien jalkapallokenttien näiden palveluiden ylläpito on melko energiaintensiivistä toimintaa. Näitähän on tullut viime vuosina suhteellisen paljonkin lisää ja todennäköisesti tulee tulevaisuudessa myös lisää. Tämmöinen ulkona oleva lämmitettävä jalkapallokenttä, niin se altistuu tämmöiseen hyvinkin vaihtelevaan sääolosuhteeseen ja vielä myös vaihtelevaan käyttäjämäärään. Ja nythän nämä viime päivät on ollutkin hyvä osoitus siitä, että kaiken näköistä olosuhdetta siellä on ollut tarjolla, eli lämpötilat vaihtelee todella merkittävästi ja välillä sataa lunta ja välillä vettä. Niin tässä on sellainen oletus, että reaaliaikainen ympäristö- ja käyttötieto mahdollistaisi sitten tämmöistä niin kuin dynaamisempaa ohjausta, lämmityksen ohjausta. Ja nykyinen ohjaus perustuu aika pitkälti tosiaan ulkolämpötilatietoon ja tämmöiseen vakiotaulukkoon. Ja haasteenakin on sitten se, että lämmitettävien jalkapallokenttien lämmityksen ohjauksen optimointi muun muassa paikallista sääolosuhdetietoa, säännöstettä, kävijäseurantaa, varauskalenteria hyödyntäen. Että tässä on näitä erilaisia mahdollisuuksia, mitä siinä ohjauksessa voisi esimerkiksi hyödyntää. Ja voi myös pitää mielessä esimerkiksi lumisade, vesisade, silläkin on merkittävä vaikutus siihen lämmitykseen sitten. Ja sitten viimeisenä meillä on tämmöinen vähän vapaamuotoisempi avoin teema, avoin energiatehokkuutta edistävä teema. Taustaa tässä on se, että nämä niin kuin haasteellisten kiinteistöjen ominaispiirteitä justiinsa, että ne on suojeltuja, usein eri-ikäistä talotekniikkaa sisältää, automaatioaste vaihtelee, erilaisia toimintoja kiinteistöissä. Sitten tämä niin kuin energiatehokkuuspotentiaali voi olla kuitenkin niin kuin merkittävä. Sitä voi löytyä tälleen kiinteistötasolla, mutta sitten myös ennen kaikkea tällaisella portfoliotasolla. Eli välttämättä kaikissa kohteissa ei saadakaan niitä maksimaalisia säästöjä, mutta sitten jos katsotaan portfoliotasolla, niin alkaakin ne säästöt ole ihan merkittäviä. Niin tässä teemassa painotetaankin erityisesti tämmöisiä kustannustehokkaita ja helposti käyttöön otettavia ratkaisuja, joilla olisi potentiaalia parantaa tämän kohteen tai portfolion energiatehokkuutta. Eli haetaan tämmöisiä innovatiivisia ratkaisuja, jotka voi olla suhteellisen yksinkertaisia teknologisesta näkökulmasta, mutta niillä on kuitenkin vaikutus siihen kohteen ja sen mahdollisesti portfolionkin energiatehokkuuteen. Ja tämä on hyvä pitää mielestään välillisesti tai välittömästi. Eli välittömästi voidaan ajatella, että se suoraan näkyy siellä energian kulutuksessa, tiputtaen sitä, vähentäen sitä, mutta sitten myös välillisesti se, että se mahdollistaa ne energiatehokkuustoimenpiteitä tai se tukee sitä siirtymää sinne energiatehokkaampaan toimintaan. Eli vähän tälleen niin kuin kahdesta eri näkökulmasta voidaan tarkastella sitä energiatehokkuutta. Mutta tässä oikeastaan oli nämä meidän tarjouspyynnön teemat, mihin haetaan sitten ratkaisuja tai palveluita. Kiitos Pyry. Sitten olisi tarkoitus ihan lyhyesti kertoa vähän muutamista näistä mahdollisista pilottikohteista ja sitten vielä saadaan Amandalta tuosta esitystä vähän siitä tarkemmin siitä ympäristöstä ja niistä niin kuin kiinteistöjen haasteista, mutta mä käyn ihan lyhyesti läpi tässä vähän näitä
potentiaalisia pilottikohteita. Niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainittiin, niin toteutuspaikka jokaiselle valitulle pilotille valitaan sitten erikseen sen mukaan että mihin ne parhaiten sopisi. Tässä on näitä mahdollisia kohteita, eli Katajanokan liikuntahalli, sitten meillä on Pirkkolan uimahalli, Ruskeasuon liikuntahalli, Töölön kisahalli ja sitten Töölön lämmitettävä pallokenttä. Mulla on ihan lyhyet kuvaukset vaan, että minkälaisessa käytössä nämä lähinnä on, nämä kohteet, jos ei ole kaikille tuttuja. Ruskeasuon liikuntahalli on osa olympiakiinteistöjä, rakennettu 1940, ja siinä on tuommoinen aika legendaarinen päärakennus, joka on vanha ratsastushalli ja nykyään lähinnä pallopelikäytössä. Sitten sieltä löytyy 2 muuta erillistä rakennusta, jossa on muun muassa hevostalli ja varastotilaa, ja sitten siellä on myös tuommoisia asuinhuoneistoja siinä päärakennuksen yhteydessä. Kohteessa on vanhaa automatiikkaa, jota on lähiaikoina päivitykset tulossa siihen etähallittavuuteen. Ja siellä on myös tehty erilaisia remontteja 2000-luvun aikana. Ja tuossa vähän listannut noita teemoja, mitkä tässä niin kuin linkittyy noihin, mitä Pyry äsken puhui. Eli siellä on kiinnostusta just alamittaukseen ja kohteen suoriutumiseen, ja miten tätä voitaisiin toisaalta sitten vertailla noihin muihin kiinteistöihin. Sitten meillä on tämmöinen Katajanokan liikuntahalli, joka on vanha konepaja rakennus, rakennettu 1900-luvun alussa ja otettu liikunnan käyttöön 2000-luvun alussa, eli parikymmentä vuotta sitten. Ja tämä on suojeltu asemakaavassa arvokkaana rakennuksena, eli siinä on ulkopintaan liittyviä asioita, joihin ei saa tehdä muutoksia. Siitä löytyy 2 hallia, isompi ja pienempi. Isompi on pääosin tämmöisessä pallopelikäytössä ja sitten pienemmässä on erilaista ryhmäliikuntaa. Ja päivisin siellä on vähän enemmän tyhjää, niin siellä on päiväkodit ja koulut käyttää sitä aktiivisesti ja sitten iltaisin on usein seuroja ja ohjattua liikuntaa. Ja myös yksityishenkilöt voi varata ja käyttää tilaa silloin, kun se on tyhjänä. Löytyy 1 IV-kone ja sitä voidaan tarvittaessa säätää sieltä paikan päältä. Sitten meillä on Pirkkolan uimahalli, joka on osa Pirkkolan liikuntapuistoa. Siellä on jalkapallokenttää, yleisurheilukenttää, uima- ja jäähallia. Uimahalli on vuodelta 1968 ja siinä on yksi tommoinen erikoisuus on toi yksi ulkoseinä, mikä on ihan täysin lasia. Täällä myös ehkä enemmän sinne niin kuin olosuhteiden hallintaan liittyviä kysymyksiä, jotka kiinnostaa. Ja sitten toisaalta kulutuksen tarkempaan mittaamiseen ja vikojen paikantamiseen liittyvään haastetta. No sitten kisahallia on tässä muutaman kerran jo mainittu. Tosiaan monitoimihalli, joka on rakennettu jo 1935. Palvelee hyvin laajaa käyttäjäkuntaa. Sieltä löytyy urheilua, sitten siellä on vähän kivijalkakauppaa ja löytyy myös erilaisia muita tiloja. Myös tällä hetkellä osittain tyhjiä tiloja. Mutta asiakasmäärästä jotain kertoo, että siellä on 500 000 käyttäjää vuodessa. No, vanhempi kiinteistö, siellä on tehty useita peruskorjauksia ja muitakin niin kuin laajempia tämmöisiä perusparannuksia vuosien saatossa. Ja talotekniikkaa löytyy niin kuin, oikeastaan jokaiselta vuosikymmeneltä. Osa on ehkä hyvinkin jo ylittänyt omaa käyttöikäänsä, mutta hyvin tuntuu pyörivän, kun on hyvää huoltoa. Eli esimerkiksi siellä on ihan valtava määrä niitä erilaisia IV-koneita.
jossa eri tason automaatio. No sitten vielä Töölön pallokenttä 3, joka on tuossa Nordersödin jäähallin päädyssä. Eli kulttuuri- ja vapaa-ajan toimialalla on hallinnassa pari jalkapallokenttää sieltä Töölöstä. Ja tässä 3. kentällä on kaukolämpöpaketti on uusittu ihan lähiaikoina. Eli siellä on hyvät valmiudet toteuttaa erilaista ohjausta siihen kentän lämmitykseen liittyen. Ja tosiaan tämä on ympärivuotisessa käytössä, niin siellä on seuroilla on jatkuvia varauksia, mutta sitten siellä on myös kalenterin kautta mahdollista tehdä kenttävarauksia tuon varauskalenterin kautta. Jeps. Sitten olisi tarkoitus, että Amanda vähän esittelisi kuvan näkökulmasta sitä toimintaympäristöä ja niitä haasteita, mitä näihin kiinteistöihin ja niiden ylläpitoon liittyy, niin mä lopetan jakamisen ja Amanda jakaa varmaan sieltä omalta näytöltä. Joo, kiitos. Tosiaan mä kuulun niin kuin tähän kiinteistötekniikkatiimiin ja meillä on Joo, tosiaan mun nimi on Amanda Ahola ja mä toimin kulttuuri- ja vapaa-ajan kiinteistötekniikassa LV-insinöörinä. Ja meillä on noin 250 kohdetta ja meillä on siis ihan kaikennäköisiä kohteita. On uimahalli, jäähalli, pientä huoltorakennusta ja kenttää. Yhteensä niitä on noin 250 kohdetta. Meidän tiimiin kuuluu mun lisäksi niin sähköinsinööri, se on vielä vapaa se paikka, että se on niin kuin haussa. Tai siis, että siellä ei ole ketään tällä hetkellä. Sitten meillä on tekninen isännöitsijä, käyttöinsinööri ja kunnossapitoinsinööri. Eli on niin kuin siinäkin suhteessa meillä on noita painelaitteita, missä pitää olla ja käyttöinsinööri. Sitten meillä on niin kuin, tavallaan kun meillä on niin paljon noita kohteita eri paikoilla, niin meillä on jaettu nämä alueet. On niin kuin idän alueet, sitten on niin kuin tekojäätiimi, koska se tekniikka on eri. Sitten on pohjoisessa ja sitten on läntisessä puolessa. Eli itäisen alatiimiin kuuluu esimerkiksi Itäkeskuksen uimahalli. Tekojäähän kuuluu esimerkiksi Oulunkylän jäähalli. Pohjoisen alatiimiin kuuluu esimerkiksi Pirkkolan uimahalli. Ja sitten läntisen kuuluu toi Töölön kisahalli. Eli tässä on periaatteessa meidän niin kuin organisaatio, millä me pyöritetään tällä hetkellä näitä kohteita. Että se on aika haasteellista sen takia, koska meillä ei ole niin kuin, nämä kohteet on vanhoja, ei ole samaa automatiikkaa välttämättä, tai edes lainkaan automatiikkaa, niin se on tuottanut sitä hankaluutta. Lisäksi meillä ei ole useammat kohteet minkäännäköistä niin kuin PTS-suunnitelmaa tai niin kuin ei saada niin kuin mitään dataa niistä kiinteistöistä. Eli me ei välttämättä tiedetä paljon joku kohde kuluttaa tai joku Töölön kisahallissa, niin esimerkiksi me ei tiedetä paljon joku yksittäinen IV-kone kuluttaa, mikä olisi ihan hyödyllistä, jos mietitään vaikka peruskorjausta, niin silloin meidän olisi helpompi tavallaan saada sitä niin kuin vaihtomahdollisuutta, jos me huomataan selkeästi, että se koneen tehokkuus laskee. Niin se on ollut näissä niin kuin isommissa kohteissa haasteena. Ja sitten isoin ongelma on se, kun nämä on vanhoja kiinteistöjä, museokohteita, niin meillä ei välttämättä ole sitä niin kuin kuvia tai piirustuksia. Niin. Sitten kun tulee joku ongelma, niin sit se lähtee siitä, että me etsitään niitä kuvia ja niin kuin, niin se lähtee siitä tavallaan alusta kaikki, mutta nyt kun meillä on niin kuin tarkoitus se, että saataisiin jonkunnäköinen PTS-suunnitelma kokonaan, sen takia me ollaan palkattu tämmöinen tekninen isännöitsijä, ketä koko ajan sitten niin kuin, selvittelee näitä ja suunnitelmia tämmöisiä.
Sitten meillä on haasteena se, että tosiaan kun meillä on ne isot kiinteistöt, niin meillä toimii tällä hetkellä periaatteessa vaan niin kuin reaktiivista korjausta, eli meillä ei ole kaikissa kiinteistöissä semmoista tarkkaa suunnitelmallisuutta, että me tavallaan korjataan vasta sit, kun oikeasti on sattunut, mihin me tarvittaisiin just tätä niin kuin ERKI-hanke tässä on niin kuin hyvä sen takia, koska sillä me saataisiin ehkä semmoista säännöllisyyttä, nähtäisiin datan kautta, että milloin joku laite oikeasti on käyttöiän päässä, tai että me pystyttäisiin se ennakoimaan, ettei niitä putkirikkoja tai tämmöisiä tulisi. Koska silloin se meinaa sitä, että kun meillä tapahtuu joku putkirikko, niin pahimmassa tapauksessa me voidaan joutua laittaa se halli kiinni yhtäkkiä, ja se on niin kuin, tavallaan liikunnan edustajana niin kaikista huonoin vaihtoehto. Sen takia on paljon puhuttu siitä, että me saataisiin niin kuin, tavallaan sitä dataa ja ennakointia paremmin. Sitten meillä on myös se energiatehokkuuden niin optimointi on hankalaa, koska esimerkiksi meillä on Ruskeasun liikuntahalli, missä on monta eri tilaa. Toisessa tilassa voi olla vaikka 1000 ihmistä ja toisessa on 100 ihmistä. Millä me pystyttäisiin sitä energiatehokkuutta niin kuin hallinnoimaan paremmin. Minulla on yksi kuvakin tuossa myöhemmin, mikä sitten ehkä niin kuin selventää tätä, mitä mä tarkoitan tässä, mutta tämmöisiä niin kuin tavallaan ratkaisuja me haluttaisiin niin apua. Sitten niin kuin just se, mitä me haettaisiin, olisi se niin, semmoinen niin kuin älykäs järjestelmä, mikä just ennakoisi niiden viat. Sitten, että me otettaisiin huomioon näissä niin kuin se sääolosuhde esimerkiksi kentissä, että me ei vaan lämmitetä sitä kenttää, vaikka on 30 senttiä lunta siinä päällä. Ja sitten, että me saataisiin sitä käyttäjädataa ja niiden tilojen käyttöjen niin kuin paremmaksi. Tosiaan tässä on sitten se Töölön kisahalli, eli tällä mä haluaisin osoittaa sen, että meillä on tosiaan niin kuin valtavia kiinteistöjä ja sitten on pieniä kiinteistöjä. Ja tämä on ehkä yksi isoimpia kiinteistöjä ja tunnetuimpia ja myös kävijämääräisesti isoin niin kuin kiinteistö. Ja tässä on haasteena tässä kisahallissa sekin, että se on menossa peruskorjaukseen, mutta siellä ei ole mitään, siellä taitaa olla 40 vuotta vanhin IV-kone, niin meillä ei ole sellaista niin kuin dataa siitä, että miten me saataisiin sitä niin kuin paremmaksi. Sitten jos me mennään peruskorjaukseen, niin siellä on vielä sellainen tilanne, että siellä on tosi ahtaat kaikki nämä IV-konehuonetilat, joka sitten tekee siitä suunnittelustakin vaikeammaksi. Eli jos meillä olisi sitä tarkempaa vaikka ilmanvaihdosta tulosta, niin silloin me ehkä pystyttäisiin, tai antureita vaikka niin kuin, mikä mittaa ihmistä hiilidioksin kautta, niin silloin me saataisiin sitä dataa, millä me pystyttäisiin ehkä pienentämään niitä IV-koneita tai vastaavaa. Tässä on tosiaan se Ruskeasua, mitä mä ajattelin takaa, niin tässä on tosiaan niin käytössä oleva tila, missä voi olla vaikka 50 ihmistä. Ja tässä on sitten toinen tila takana, missä olisi 0 ihmistä. Se, että miten me saataisiin energiatehokkuus niin kuin optimoitu paremmaksi, että koko tila ei olisi niin kuin täysin tehostuksella, vaan että olisi niin kuin puolet ja puolet. Tässä taitaa olla kyllä niin kuin molemmissa niin kuin tiloissa omat IV-koneet, mutta tässä ei ole niin kuin seinää tavallaan, mikä sitten erottelee ne, että ne on kuitenkin sitten sama ilmanvaihto. Tämmöisiä haasteita tosiaan meillä on näissä kiinteistöissä. Sitten tässä on tosiaan tämmöinen yleiskuva tästä Töölön pallokentästä, että tosiaan vaihdettiin tästä kaukolämpökeskuksesta. Niin olisi helppo tehdä niin kuin tämmöisiä lumiantureita tai tämmöisiä, niin kuin, millä me pystytään optimoimaan tämä energian tarve tuohon kenttään, että se ottaisi sen ulkolämpötilasta jotenkin paremmin tai se tavallaan säätyisi itsessään, että meidän ei tarvitsisi niin käsikäyttönä tehdä sitä tai että me oltaisiin varmoja siitä, että se on niin kuin myös energiatehokas. Sitten se, mitä mä ajattelin, niin mitä me voitaisiin innovaatiokilpailuissa näihin teemoihin vielä, niin että me saataisiin sitä
älykästä ohjausta. Sitten me saataisiin semmoista niin kuin reaktiivisen että me pystyttäisiin hyödyntämään sitä dataa tavallaan paremmin ja että me saataisiin reaktiivista pois enempi, että me saataisiin sitä proaktiivista, eli me pystyttäisiin ennakoimaan ja huoltaa sitä kunnossapitoa paremmin, jolloin me pystyttäisiin niin kuin estämään niitä isompia ongelmia ja myös tehdä parempi huoltosuunnitelma, säästää rahaa ja säästää energiaa myös. Se on ehkä meidän tavoite siinä tämän projektin kanssa. Ja tosiaan semmoinen, että jos me pystytään havaitsemaan jossain tietyssä kiinteistössä, vaikka nyt me tehtäisiin yhteen osaan, vaikka Töölönkilssä olisi joku tämmöinen pilotointi, niin todennäköisesti me pystyttäisiin jossain meidän muissakin kiinteistöissä hyödyntämään sitä. Se on ehkä semmoinen ajatusmaailma meillä. Mutta joo, ei mulla oikeastaan muuta ollut tässä. Meidän näkökulma on se, että saataisiin parempaa dataa ja miten sitä nykyistä järjestelmiä voisi käyttää ja käyttöikä pidentää. Joo, ei mulla kiitos Amanda. Muuta. Sieltä tuli hyvin lisätietoa noihin meidän teemoihin liittyen ja näihin kohteisiin liittyen ja saitte vähän visuaalista näkymää myös siihen, että mitä nämä asiat tarkoittaa tuolla meidän kohteissa. Kyllä, ja ennen kaikkea vähän semmoista mielikuvaa siitä, että kaiken näköisiä haasteita löytyy ja varmasti kaikilla on jonkunnäköinen ehkä ratkaisu jopa siihen, joka voisi helpottaa tätä toimintaa tuolla kohteissa. Niin mä haluan vielä sanoa, että meillä on tosi pieni tiimi, meillä on tosi paljon tekniikkaa, niin se auttaisi paljon, jos me saataisiin tavallaan jotenkin optimoitua sitä noissa isommissa kohteissa tai paremmaksi. Just näin. Yes. Seuraavaksi me voitaisiin käydä vielä läpi tämä, että miten tästä eteenpäin ja miten haette mukaan pilotointiohjelmaan ja sitten katsotaan, jos on kysymyksiä, niin voidaan sitten tarttua niihin. Tosiaan, kenelle pilotointiohjelma on suunnattu? Kaikille yrityksille, joilta löytyy Y-tunnus. Ja niin kuin mainittiin tuossa alussa, niin useampi yritys voi osallistua myös yhdestä, mutta silloin siitä joukosta on valittava yksi päätoteuttaja, joka sitten toimii pääyhteistyöhenkilönä. Kehitettävien ratkaisujen tulisi kohdistua näihin Helsingin kulttuuri- ja vapaa-ajan kiinteistöihin ja kohteisiin. Ja niin kuin tuossa itse asiassa Amandakin hyvin nosti esille sitä, niin olisi hyvä, jos ratkaisuilla olisi skaalautumismahdollisuutta niin kuin myös vastaaviin kohteisiin, eli sekä tämän portfolion sisällä että myös sitten laajemmin erilaisiin kulttuuri- ja vapaa-ajan kiinteistöihin ja julkisiin kiinteistöihin. No miten se haku toimii? Tosiaan siellä materiaaleissa, eli siellä meidän uutissivuilla, pilotointiohjelman uutissivuilla löytyy linkki sinne lomakkeeseen, jonka kautta tarjousta jätetään sisälle. Ja tosiaan haku päättyy 25.4. kello 14. Eli siihen mennessä pitäisi olla se lomake sitten täytetty. Ja mitä sinne lomakkeeseen pitää täyttää? Sinne tulee ihan ensimmäisenä yhteystiedot. Sen jälkeen sinne tulee semmoinen lyhyt kuvaus siitä palvelusta kautta pilotista ja mihin teemaan on tarkoitus vastata. Eli siinä voi sitten viitata noihin meidän Pyryn esiin nostamiin teemoihin. Sitten pitää kuvata palvelun kautta kokeilun uutuusarvo ja innovatiivisuus, sen toteutuskelpoisuus ja keskeisimmät toimenpiteet ja sitten vaikutukset ja vaikuttavuus. Ja sitten myös kuvata sinne loppuun, että minkälaista tukea tarvitaan se pilotin toteuttamiseen Forum Pyrym Helsingiltä.
On myös mahdollista jättää liitteitä tukemaan sitä omaa hakemusta. Olikohan siihen jotain rajoituksia Pyry siellä lomakkeessa? Oli jotain rajoituksia, en valitettavasti muista ulkoa, mutta löytyy tarjouspyynnöstä. Just näin. Ja tosiaan tuon lomakkeen yläosassa myös on linkki, löytyy siihen tarjouspyyntöön, niin sieltä ne lisätiedot löytyy tarkemmin. No, tässä on sitten nämä arviointikriteerit vielä avattu, eli tosiaan 4 kriteeriä: pilotin uutuusarvo ja innovatiivisuus, toteutuskelpoisuus, vaikutukset ja vaikuttavuus ja sitten hinta. Ja niin kuin näette, hinta on ainoastaan 10% näistä arvioinneista, eli nuo muut kriteerit on sitten 30% kukin. Jos verrataan siihen syksyn innovaatiokilpailuun, silloinhan mentiin vähän enemmän vielä tuo niin kuin innovatiivisuus edellä, mutta nyt toki niin kuin painotetaan myös enemmän tätä toteutuskelpoisuutta, että piloteista saadaan mahdollisimman toimivia ja ne saadaan laadukkaasti toteutettua. No, miksi kannattaa osallistua? Vielä pikkasen kertausta. Pääsette oppimaan siitä kaupunkien kiinteistöjä koskevasta problematiikasta, erityisesti liittyen näihin julkisiin kiinteistöihin, mutta myös näihin niin kuin liikunta- ja kulttuurikiinteistöihin. Saatte tukea sen ratkaisun kehittämisessä ja kohdentamisessa näihin kiinteistöihin ja kiinteistötyyppeihin. Sitten tuotetaan pilotointeja aidossa ympäristössä, eli käytännön kokemusta ja referenssiyritykselle siitä pilotista. Ja sitten me pystytään tämän hankkeen ja meidän yhteistyökumppanien kautta tarjoamaan viestintää ja näkyvyyttä. Ja sitten lyhyesti tänne materiaalille loppuun on laitettu vielä nämä kaikki linkit. Me tosiaan jaetaan nämä materiaalit teille jälkikäteen. Ja sitten tämä tallenne tulee myös tuonne meidän YouTube-kanavalle tarjousajaksi. Mutta tuolta tosiaan löytyy se pilotointiohjelman kuvaus. Sitten siellä on se tarkempi tarjouspyyntö, dokumentti, josta löytyy kaikki ne yksityiskohtaiset tiedot. Ja sitten tarjoukset jätetään sen lomakkeen avulla 25.4. mennessä. Ja sitten jos nyt nousee jotain kysymyksiä tämän tilaisuuden jälkeen, niin voi lähettää suoraan Pyrylle, laittaa vaan viestiotsikoksi Erkki pilotointiohjelma, niin saadaan niihin reagoitua mahdollisimman nopeasti. Ja mielellään kysymykset tuonne ensi viikon loppuun mennessä, niin sitten ehditään niihin vastaamaan ennen kuin hakuaika päättyy. Ja vastaukset, jos tulee jotain yleisiä kysymyksiä, niin me voidaan niitä lisätä myös tuonne meidän verkkosivuille vastaukset niihin, mutta olkaa toki matalalla kynnyksellä yhteydessä, jos on mitään mikä jää mietityttämään. Mutta sitten olisi varmaan aika kysymyksille, vai oliko Pyry mielessä vielä jotain täydennystä noihin? No eipä oikeastaan, hyvin tiivistit ne ja toivottavasti tämä on herättänyt mielenkiintoa ja ajatuksia osallistujissa. Mutta ehdottomasti nyt voidaan hyppää kysymyksien pariin, eli nyt saa esittää ihan vapaamuotoisesti kysymyksiä. Jos ei tule kysymyksiä mieleen, niin voi kertoa ihan fiiliksiäkin. Voi näyttää vielä tuon viimeisen slaidin, että sieltä löytyy myös sitten nuo yhteystiedot, jos on tarvetta soitella tai laittaa viestiä tämän jälkeen. Mä lopetan jakamisen tässä kohtaa. Niin Sieltä tulikin, onko kohteesta olemassa energiatodistukset? Ainakin osasta on energiatodistuksia olemassa, katselmuksia olemassa. Osaako Amanda sanoa noihin? No varmaan riippuu kohteesta aika paljon. En mä sen tarkemmin osaa kyllä. Joo, että sitten pitää käydä läpi, mutta ainakin osasta löytyy katselmuksia on tehty. Joo.
Ja tietenkin uusista kiinteistöistä varmasti löytyy. Kyllä. Tervehdys, täällä on Raulamon Timo Greenupista. Pari kysymystä tuli tuossa mieleen, niin tuossa olikin puheenvuorossa semmoinen, että energiaraportointia tai niin, joka kohteesta ei ilmeisesti ole. Eli onko mahdollista saada energiaraportointi käyttöön, jos semmoinen on olemassa sen pilotin ajaksi, että pystyy analysoimaan, mitä siellä tapahtuu ja mitä siellä kannattaa lähteä tekemään ja missä järjestyksessä ja niin edespäin? Eli luonnollisesti päämittauksista löytyy tietoa. Eli tarkoititteko, että voisitte tarjota tällaista raportointityökalua vai mitä siis? Oikeastaan se, mitä mä hain tässä, niin jos lähdetään analysoimaan, eli jos pilotti käynnistyy ja lähdetään analysoimaan sitä kiinteistöä, mitä siellä kannattaa tehdä ja missä järjestyksessä, niin silloinhan meillä pitää olla vähintään tuntitason tieto kaikista energioista, mitä siellä kuluu, että me tiedetään, mihin pitää kiinnittää huomioon eniten ja millä saadaan parhaat säästöt ensimmäisenä, suurimmat säästöt aikaa. Niin onko käytettävissä tämmöinen tuntitason raportointi vai pitäisikö se sitten niin kuin meidän toimittaa? Mehän itsekin toimitetaan sitä ratkaisua, mutta se, että jos siellä on valmiina, niin ei turhia kustannuksia tulisi sitten kummallekaan. Joo, tosi hyvä kysymys. Jonkunnäköistä tuntidataa luonnollisesti löytyy. Energiamittariltahan saadaan suoraan tietoa, saadaan Helenin kautta tietoa sähköstä, lämmöstä. Veden puolelta voi olla puutteita, koska se pitää toteuttaa tai se on pitänyt kiinteistössä toteuttaa itsenäisesti, omatoimisesti, jos halutaan päästä tuntitason kulutukselle. Sen tiedän, että osassa kohteista on tällaista omaa seurantaa vedenkulutukseen liittyen, eli kamerapohjaista seurantaa, mutta sitä ei ole kyllä kaikissa kohteissa. Eli kyllä jonkunnäköistä dataa löytyy, tuntidataa löytyy kohteesta. Sitten toinen kysymys, niin nyt jos pilottia lähdetään toteuttamaan ja sinne tehdään tiettyä infraa, toimivaa infraa sen tilalle, mitä siellä ei tällä hetkellä ole, niin miten sitten jos todetaan, että siinä pilotin aikana tulokset ovat todella hyvät ja siellä saadaan merkittävää säästöä siihen niin kuin investointiin verrattuna, niin miten sen jälkeen kun pilotti loppuu, niin onko se järkevää siinä kohtaa lähteä riisumaan kaikki pois sieltä vai miten se jatkuu siitä eteenpäin? Että se on ihan myös mielenkiintoinen, koska me halutaan aina niin kuin ajatella pitkäjänteisesti näitä asioita ja tehdä semmoisia ratkaisuja, mitkä pitkäjänteisesti alentaa kaupungin kustannuksia. Kyllä, todella hyvä kysymys. Eli tässä pilotissahan me ei osteta niitä materiaaleja, niitä kalustoa, eli niiden omistus jää pilotin tarjoajalle, mutta aina näissä tavoitellaan tietenkin sitä jatkuvuutta siihen tekemiseen. Eli ideaalissa tilanteessahan pilotissa tunnistetaan hyviä käytäntöjä, hyviä ratkaisuja, hyviä palveluita ja niistä sitten pystyttäisiin neuvottelemaan niille jatkoa. Se on tietenkin tavoitteena näissä aina, mutta sitä ei tietenkään suoraan voida luvata tässä heti alkuvaiheessa. Et meillä on näissä ohjelmiin osallistuneita yrityksiä, niin on tilanteita, missä on tehty investointipäätös siihen ratkaisuun liittyen, mutta sitten joissain tapauksissa sitä ei ole tehty. Eli se vähän vaihtelee, mutta tietenkin siihen tavoitellaan, että päästään kehittämään ratkaisua tai palvelua niin pitkälle ja todetaan, että se toimii oikein hyvin, että voitaisiin mahdollisia niin kuin investointeja myös tehdä sitten. Semmoinen kysymys, varmasti näin on, mutta että onko käytettävissä sähköpiirustukset kohteista, kun tehdään suunnitelmaa, miten asioita tehdään siellä? Onko niistä olemassa minkä tasoisia piirustuksia näistä kohteista? Osaako Amanda sanoa? No siis se riippuu tosi paljon kohteesta. Meillä on ongelma se, että meillä voi olla vuodelta 1992 piirustus, mistä osa pitää paikkansa, tämänhetkisen, ja sitten voi olla 2000-luku, ja siitä puuttuu jotain. Meillä on paljon piirustuksia, mutta ne ei välttämättä ole ihan niin kuin ajantasaisia, että pitää katsoa niitä vanhoja myös. Ne vaan helpottaa siinä suunnitelman tekemisessä vähän. Joo, mutta siis kyllä on käytössä niin kuin... Mutta saadaan käyttöön se, mitä on, vai? Niin, käytännössä. Joo.
Joo, tuohon voi täydentää just, että tosiaan lähtötietojen osalta, niin kuin tuohon, mitä Timokin kysyi noista kulutustiedoista ja muista, niin toki näistä kohteista niin kuin pitäisi olla suhteellisen hyviä lähtötietoja saatavilla, eli pilotointia varten, just liittyen kulutuksiin, liittyen niin kuin rakennussuunnitelmiin ja muihin. Että niitä pystytään toki tarjoamaan sitten mahdollisille pilottiyrityksille. Kyllä. Ja tuohon vielä ehkä lisäyksenä, että luonnollisesti kun tehdään pilottivalinta tai valitaan se pilottitoteutukseen, niin sitten haetaan aina se soveltuvin kohde sille ratkaisulle. Toki on hyvä, jos niin kuin muodostuu jo tässä vaiheessa ajatus siitä, että minkälainen kohde voisi olla hyvä tai mihin tämä sopisi oikein hyvin, mutta sitten tehdään vielä tämä viimeinen tsekki siinä, että mahdollistetaan se onnistuminen. Sitten toinen vielä, tämä olosuhdetieto, data, mitä sieltä kerätään, niin onko sen pysyttävä Suomen rajojen sisäpuolella, vai voiko se olla esimerkiksi EU-alueella tai jopa esimerkiksi Yhdysvalloissa? Todennäköisesti ne ei tullia perisi siitä nyt. Tämä on itse asiassa tosi hyvä kysymys, ja en itse asiassa osaa ihan suoraan sanoa, että miten se nyt menee. Tarjouspyynnöstä löytyy näitä GDPR:ään liittyvää mainintaa ja dataan liittyvää mainintaa. Toivon mukaan sieltä löytyy vastaus suoraan tähän näin, mutta olettaisin, että pääpiirteiden datan pitäisi pysyä EU-alueella, että se vastaa nämä vaatimukset. Joo, ja tämä on ehkä hyvä asia myös huomioida pidempiaikaisesti, että jos jotain ratkaisuja lähdetään kaupungilla toteuttaa, niin todennäköisesti ne vaatimukset on nimenomaan näin, että EU-sisällä datan pitää pysyä. Just näin. Sitten chatissa onkin kysymys, onko pallokenttien kaukolämmön kulutuksesta reaaliaikaista kautta jälkimittaustietoa? Siellähän Töölön pallokentällä oli suhteellisen tuore kaukolämpöpaketti, eli siellä on, voisi sanoa, että on aika vimpan päälle automaatiojärjestelmä verrattuna ehkä johonkin toiseen kohteeseen, niin luonnollisesti energiamittauksethan siellä on, siitä saa varmasti tietoa ja muitakin mittauspisteitä siellä on, mutta osaako Amanda sanoa tarkemmin, että mitäs mittauspisteitä siellä Töölön pallokentältä saikaan? Siellä on mittauspisteitä, mutta ne ei toimi, tai osa toimii ja osa ei. Kun ne on sellaisia pieniä antureja, mitkä laitetaan se kenttään, niin ne menee ajan myötä rikki. Niin se on niinku haasteellista ollut. Mutta kyllä siellä niinku, totta tällä hetkellä niinku ulkolämpötilasta sen mittaussäädön. Ja Kalle Rantala Enermix. Mä haluaisin kysyä, että onko tässä, niin kun muotoillaan pilotteja, niin onko tässä vaiheessa mahdollista olla saatavilla niin kuin järjestelmäkuvauksia? Minkälaiset on vaikka säätimet siellä kohteissa ja minkälaisia mittauspisteitä siellä on, niin mä en ainakaan löytänyt tarjouspyyntömateriaalista, mutta niin kuin näistä esimerkkikohteista esimerkiksi mun ymmärtääkseni muitakin kohteita voidaan valita pilotteihin kuin noin, mutta joo, valitettavasti me ei pystytty tätä hakua varten kasaamaan niin kuin todella kattavaa niin kuin listaa siitä, että mitä kohteet pitää sisällään ja minkälaista automaatiojärjestelmää siellä on, tai oikeastaan ylipäätänsä kattavaa kuvausta, jonka pohjalta te pystyisitte tekemään eksakteja tarjouksia, niin ei valitettavasti ole sellaista tietopakettia, eikä pystytä sellaista tuottamaankaan, mutta kevyttä tietopakettia voidaan luonnollisesti tuottaa vähän, että minkälaisia ehkä säätimiä siellä on. Meidän pitää käydä tästä Amandan kanssa myöhemmin sit keskustelua, mutta niin kuin oli puhetta tuossa aikaisemmin, että automaatiotaso vaihtelee näissä kohteissa, joissain on uudempaa, joissain vähän vanhempaa, niin siihen pyritään sitten vastaamaan sillä, että luonnollisesti etsitään se niin kuin, kohde, jossa pystytään varmasti toteuttamaan sitten se pilotti. Ja vielä tähän, niin voi olla myös kohteita semmoisiakin, esimerkiksi, että siellä on Fidelixin, Siemensin ja vaikka Schneiderin kaikki sekaisin. Tavallaan, että se on vielä haasteellista siinä. Ja sitten siellä voi olla toimilaitteet niin kuin vanhoja tai sitten voi olla uusia. Mutta periaatteessa meillä on niin kuin
semmoinen etäohjausjärjestelmä, mistä näkee niin kuin automatiikkaohjaamista. Ainakin näistä isoista kohteista. Semmoinen kysymys vielä, että onko mahdollista käydä nämä kiinteistöt paikan päällä katsomassa? Eli siellähän selviää oikeastaan kaikki asiat, mitä tässä puhutaan, niin onko semmoista mahdollista järjestää semmoista katsevointia, että kävisi nämä kiinteistöt läpi niin saisi muistiinpanot sieltä ja tietäisi, mitä tarjoaa? Se voi olla hankala toteuttaa. Ehdottomasti sitten, kun pilotit lähtee käyntiin, niin siinä pystytään ehdottomasti järjestämään tämä ja tullaankin järjestämään luonnollisesti. Mutta tässä tilanteessa ei ehkä suoraan pystytä tarjoamaan tällaista mahdollisuutta. Mutta jos on jotain spesifimpiä kysymyksiä, niin niitä voi ehdottomasti laittaa sähköpostilla ja me pyritään selvittämään niitä sitten sen mukaan, mitä pystytään. Joo, just näin, että ehkä tässä kohtaa niin just niin kuin Kallelle ja Timolle molemmille, että jos on spesifiä tietoa, mitä tarvitsisi sen oman tarjouksensa tueksi, niin sitten ehkä niin kuin meidän kautta vaan suorilla kysymyksillä, niin pyritään sitä auttamaan mahdollisimman paljon. Ja sitten kohdevierailuja, niin kuin Pyry mainitsi, niin sitten kun saadaan pilotointiohjelmaa, eli valintojen jälkeen, niin sitten pääset tutustumaan noihin kohteisiin. Että ymmärretään täysin haaste tässä näin, että ei ole täysin kattavaa tietoa tarjolla näistä kohteista, mitä tietenkin edellytettäisiin, kun lähdetään tarkalleen suunnittelemaan niitä, mutta valitettavasti siihen ei pystytä tässä tapauksessa tuottamaan semmoista, mitä ehkä perinteisesti sitten materiaalia pitäisi tuottaa. Tässä on sen verran useampi kohde. Ja tämän takia siinä korostuu just se, että valitaan se oikea pilottikohde aina pilottia varten sitten. Alright, kiitos tästä vastauksesta. Mä lähetän varmaan sähköpostilla sitten pari kyssäriä vielä perään. Kiitos. Hyvä. Herääkö muilla vielä kysymyksiä tai ajatuksia? Oikeastaan tuo on ihan kommentti tuohon, miten oli painotettu nämä niin kuin prosentit, niin mä oon ilahtunut siitä. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä näin julkisissa tämän tyyppisissä tämmöisissä hankkeissa, niin että nuo prosentit on tehty noin. Ja kun meitä kiinnostaa oikeasti se, niin kuin se asiakkaan saama säästö ja ne tulokset, ne kiinnostaa meitä kaikista eniten tässä, niin se, että te olette sen tehnyt noin päin, niin se oli kyllä positiivista. Kiva kuulla. Tarkoitatko sitä, että hinta ei ole ykköskriteeri? Nimenomaan, koska sillä hinnalla ei saa oikeasti hyvää, mutta sitten kun siellä laatu ratkaisee enemmän, eli ne tulokset, mitä siellä saadaan aikaan, niin kaupunki hyötyy paljon enemmän siitä. Kyllä, se on just näin. Ja tämmöisissä niin kuin pilotointiohjelmissa, kokeiluohjelmissa, tämmöisissä, missä pyritään kehittämään, tukemaan yritystä siinä ratkaisun kehittämisessä ja muutenkin tutustutaan uusiin aiheisiin, niin tässä ehdottomasti hinta ei ole se ykköskriteeri, vaan nimenomaan se, että pyritään mahdollistamaan sitä hyvää tekemistä näissä teemoissa ja kohteissa, mitkä me ollaan tunnistettu edellyttäisi sitä. Että aina ei voi olla ratkaisu esimerkiksi näissä historiallisissa kohteissa se, että pistetään vaan matalaksi, kun menee liian hankalaksi. Vaikka varmaan jossain vaiheessa joku niinkin toivoisi. Joo, ja tässä niin kuin Amandakin tuossa nosti, että tässä on niin kuin aikamoinen, meidän ajatellaan niin kuin Helsingin kaupunkia pelkästään kiinteistöomistaja, niin on Suomen toiseksi suuri kiinteistöomistaja, ja sitten kulttuuri- ja vapaa-toimialan, niin kuin tuossa nähtiin liikunnalla, on semmoinen 250 kohdetta, että niin kuin markkinaa tässä jollain tavalla voi ainakin esittää sillä, että iso markkinaa näille ratkaisuille, ja toki Helsingin kaupunki ei ole ainoa, kuka näitä liikuntakiinteistöjä Suomessa hallinnoi. Mm. Hyvä. Nouseeko vielä kysymyksiä? Mm.
Tai joko siellä alkaa olemaan jalka puoliksi lounaalla. Ei taida tulla enää. Joo, Ehkä me voidaan laittaa purkkiin ja tosiaan meidän voi ottaa yhteyttä meihin myöhemminkin, jos tulee kysymyksiä, varsinkin jos tulee jotain semmoisia tarkentavia kysymyksiä, mihin tarvitsette ehdottomasti vastauksia ennen kuin pystytte tarjousta jättämään, niin ehdottomasti laittakaa viestiä. Ja materiaalit lähetetään tänään myöhemmin ja katsotaan, miten me saadaan tämä tallenne, kuinka nopeasti saadaan tallennettua tuonne YouTubeen, niin se on sieltä uudelleen katsottavissa, jos on tarvetta.